Suomen sisäilmakeskus Oy. Arvostettu toimija. Toteutamme kokonaisvaltaisia terveellisen sisäilman laatuun liittyviä palveluita rakennusten suunnitteluvaiheesta lähtien valtakunnallisesti. Ratkaisemme jo olemassa olevia ongelmia, osallistumme tutkimus- ja kehityshankkeisiin sekä järjestämme koulutusta. Suomen sisäilmakeskus, Jukka-Pekka Kärki. Kuinka voin auttaa? Asiakas ottaa meihin yhteyttä ja pyydämme häneltä lähtötiedot alkukäyntiä ja riskikartoitusta varten. Tarvitsemme rakennuksesta muun muassa piirustukset eli leikkauskuvat, työselostukset sekä tiedot aiemmista tutkimuksista ja korjauksista. Alkukäynnillä suoritetaan riskikartoitus tutkimusten kohdistamiseksi kohteessa paikan päällä. Riskikartoituksessa keskitytään vaurioiden ja laajuuden selvittämisen kannalta olennaisiin kohtiin. Muodostetaan alustava käsitys rakennuksen ongelmista ja mahdollisista vaurioista, jonka jälkeen tehdään tutkimussuunnitelma ja tarjous sekä laaditaan konsulttisopimus ja sovitaan tutkimusten tekemisestä. Tutkimuksilla kerätään tietoa rakenteiden kunnosta ja selvitetään niiden toimivuutta. Tutkimuksiin kuuluvat muun muassa rakenteiden avaaminen, ilmanvaihdon tutkimus, erilaiset mittaukset sekä näytteen ottamiset. Raportissa esitetään tutkimusten tulokset johtopäätöksineen ja lyhyt toimenpideesitys. Teemme raportit yhteistyössä lääkärien, ilmanvaihdon asiantuntijoiden sekä rakennusterveysasiantuntijoiden kanssa. Tämän jälkeen asiakkaalle tehdään korjaustapaesitys sekä pidetään palautekeskustelu. Asiantuntijamme toimivat rakennuttajakonsultin apuna suunnittelussa, korjaustöiden konsultoinnissa sekä työmaahenkilöstön kouluttamisessa. Korjauksia valvomme myös työmailla. Teemme valvontasuunnitelmat, tarkastustoimenpiteitä korjausten aikana sekä puhtaustasojen tarkastamista ja osastoinnin toteutuksen valvontaa. Suomen sisäilmakeskus Oy. Arvostettu toimija.